Morjesta. Venneellä ollaan. Ruvetaan tekemään vähän remonttia. Eli tuo lattia nyt sitten lakataan loppuun tai hiotaan ja lakataan loppuun asti. Välillä on miettinyt, että saa nähdä kerkeäkö sitä tälle kesää purjehtia ollenkaan. Niin mulla kato, kun nojasin tuolla varastolla ne kotona pikkusen seinään. Niin sitten kun mä oon lakannut ne ja aina pannut kuivumaan, niin sitä seinää vasten, niin tuli kiikkuva lauta. Se on vähän huono juttu se. Tökkääkö se jalka tuossa? Kyllä se jonkun vuoden päästä viimeistään tökkää. Tosiaan niin kuin on sanonut, niin näihin ei sitten mennä koskemaan nyt ollenkaan ei näihin mennä koskemaan. Vaan pelkästään vaan tuonne lattiaan. Mutta muistuttakaa minua, jos minä innostun nyt tässä vaiheessa tuonne menemään. Niin. Mutta ei. Nyt ei tehdä mitään muuta kuin vaan ja ainoastaan nuo lattiat. Vaikka tässä kaikki niin nämä pinnat, niin mulla varmaan jossakin vaiheessa mä nämä nyt käyn läpi. Mutta en nyt varmaan tälle kesältä. Mistä sitä tietää? Mutta tarkoitan sitä, että nyt tehdään ensin lattia ja sitten kun on lattia tehty, niin sen jälkeen sitten mietitään uusiksi, että ruvetaanko tekemään jotakin muuta. Että ei lentänyt torakkaa täällä. Ei hyökkänyt torakka. Kerran hyökkäsi torakka täällä kimppuun. Niin pitääkö se vettää teipit tuohon ja tänne. Näette ei vahingossa, mutta tämä on niin rumaan näköinen. Ja nämä ei lähde irti, niin ne on vaan otettava sillä myrkyllä. Ei se auta. Siihen teippi. Se ei tartu tuo teippi tuosta. Tartuppa siihen. Ja mä ajattelin nyt, että mä yritän sillä niin aika tällainen maltillisesti levittää tätä ainetta. Että ei samalla lailla kuin mitään niitä aikaisempia lautoja kun tein. Tai nuo lattialaut kun tein. Niin kaatoo aina isolla purkilla. Kun täällä ei tekisi mieli, jos sitä tonne kato menee noille roiskuu tonne ylälauvoille. Niin sehän käytännössä lähtee siitäkin se lakkasta pois. Ja pieniä alueita kerrallaan vaan tällä rauhassa. Äänikirjaa kuunnelle. Muutama minuutti siinä ja tuo on korkki pää. Sehän täällä on se ongelma tai hankaluus. Täällä on, kun on niin ahasta. Tässäkin nyt tämä oviaukon kohdalla joutuu tätä hommaa tekemään. Niin ei tiedä kummalla, miten päin on tässä. Onko tyleettäin sivuuttain vai poikittain vai menisikö jo makkaan tuohon. Vähän täällä putsailla. Onko mä nyt jo rappaamassa? Ei ollut vaan lähössä jo tuosta lakkaa. Kukka ei vielä ole kieltänyt tätä tekemistä, niin mä tollain sievästi vaan. Pitäisikö meidän kokeilla lähteekö se? Kyllä sitä jotakin tuntuu lähteä. Jotakin tuntuu lähtevän. Tässä ei vissiin kovin vahva tää lakka sitten oo. Lähtee jo ihan kokonaan. Nyt meinaa mennä liian syvälle. No se miksi mä teen tällä aineella, niin se vähentää kumminkin sitä hiomisen määrää minun mielestä aika paljon. Kun
täällä menneellä se hiominen on mitään helpointa mahdollista. Mulla on niin hienoja imureita oo, että mä selviäisin tästä pölyttä tästä hommasta. Sieltä lähtee hyvin. No niin, noin tunnin rappaamisen jälkeen niin on niin periaatteessa tästä keittiön olohuoneesta noin puolet suojannut. Että nyt mä pääsen vasta käsittelemään. No niin, näinhän se sutiminen jatkuu. Kylläpä lähtee hyvin. Nyt on päästy jo tuohon asti käytännössä. Ei enää tuolla, kun tuossa tommonen pikkunen palan ja sitten nämä listat tosta tonne. Ja tuolla takahuoneissa, tuolla noin, niin siellä on semmoset pienet palaset. Niin sitten ollaan käsitelty nuo myrkyllä tuo. Elikkä saatu periaatteessa se paksuin lakkakerros pois. Sen jälkeen mä otan vaan hiomakone ja hio hirveän nopeasti ja yritän sillä niin sievästi hioa. Ja pitääkö se meidän sitten ruveta lakkaamaan? Niinkaan meidän vissiin häätyy ruveta. Tossa, mitä mulla nyt on mennyt? 3 tuntia. 3 tuntia nyt mennyt. Ja polvet on aivan jumissa, aivan jumissa. Tuo Den Helderi sekin oli kyllä hyvä paikka, me tykättiin siitä. Viikkohan me oltiin siellä, mutta silloin me tehtiin vähän huoltoakin. Ei tämä haaveilemalla kummiskaan tuo lattia lakkaannut. Ruvetaan lakkailemaan. Ei lakkaan, kun vielä hinkataan ja sitten hiotaan ja sitten lakataan. Jos saisi tänään 1 kerroksen lakkaa, niin se riittää, että mä kävisin sitten, no en tiedä, varmaan onnistus silläkin, että jos aamulla kävisin sitten illalla 2 kerros, niin näitä ensimmäisiä kerroksia. Kuivusko niin nopea? 12 tuntia. Kyllä se voi olla, että kun kävisi aamulla ja illalla, niin siinä ei menisi niin montaa päivää. Niin jos kerkeäisi tälle kesää vähän purjehtiakin. Kerkesinkö minä jo kehua, että kauan ei enää mene? No meni. Kello on jo 9 ja nyt mä vasta pääsisin tekemään sitä, mitä se oli? Hiomista. Niin, hiomista. Mä 3 tulin tänne suurin piirtein ja kello on 9, niin montako tuntia? 6 tuntia meni tuon rappaamiseen. Ja nyt sitten pitäisi ruveta hiomaan. Niin kyllä minä teen kuule sillä, että minä tästä kipsuttelen kotiin. Urakka jatkuu seuraavana päivänä. Aika rattosasti se on mennyt. Tässä on mulle jo toinen äänikirja menossa. Niin kato, tällainen kun kuuntelee äänikirjaa, niin sitä ei hoksaakaan. Kerkesi säikähtäkin, kun naapuri tuli tuossa yhtäkkiä tuohon, niin kun en kuullut kato mitään. Säikähin vähän, että mikä sinä yhtäkkiä tulee. Mutta ei sillä, että olisi mitään valahtanut housuun tai tällainen mitään niin vakavaa säikäistä, mutta sillä, että äkkiä pää ylös. Mihin mä veitte, kun mä astuin? Haha, te ootte täällä. Ootte koko yö ollut täällä. No ei se mitään. Jatketaan hommia. Eli nyt on uusi päivä ja nyt mä ajattelin hiua tämän lattian 1 kertaa. Eihän sitä tarvikaan kuin 1 kertaa hiua. Eli täällä on vaan niinku tämmöiset osat täällä hiomatta. No jos äkkiä kurkkata. Mä nämä hion kertaalleen ja sen jälkeen putsaan ne ja sen jälkeen alamme lakkaamaan. Vetää 1 lakkakerros, sitten mä lähden kotiin.
Niin katsotaanpa kuinka pölystä hommaa tämä on. Se voi olla melko pölyistä. Eikä se semmoset on meininki nyt tänne. Täälläkin on pysynyt. Joo, täälläkin meidän huoneessa on pysynyt kaikki hyvänä. On pysynyt. Eikö ettehän te nyt näe? Näyttääkö hyvältä? No. Ei uskalla hengittää tuota täällä. Sen verran töfis on täällä. Pöly on kyllä kova. Ihan pienessä tuommoisessa lauvassa. Pikkusen haastavaa muutenkin oli tuo kohta kyllä. Jos tuossa ei sattaisi vettä, niin saisi vähän ilman kiertoon täällä, niin se häviäisi tuo pölykin pois täällä. Saitteko pitää selvää. Mutta seuraavat nämä suorat on vähän helpompia, niin mä pystyn tuota imuria käyttämään vähän apuna. Mutta tommoset vinhot tiukat kohdat, kun joutuu tuolla käyttämään pyörivää laikkaa, niin se kyllä pölisyttää ihan älytä. Väliaikaraporttia täältä näin, niin nyt on tuolla nauhoimakoneella on nyt hiottu täältä pois lykien tuo huoneen tuolta, tuo toinen huone. Loppuu akku tosta imurista. Niin. Eli meillä on nyt enää on jäljellä sitten näiden nurkkien hiomiset, jotka on niin se ehkä kovin homma. Ja sitten pölisivin homma. Eli homma etenee kumminkin hyvää vauhtia minun mielestä. Mä oon tässä nyt ollut, paljon kelloa, se on 6, mä oon 2,5 tuntia nyt ollut tässä venneellä. Ja olisinko pari tuntia tehnyt tota. Nyt on hiottu kaikki ja imuroitu yhdesti. Mä ajattelin, että mä nyt rupean laittaa yhden kerroksen lakkaa. Niin, minä rupean tekemään. Mä laitan yhden kerroksen ohennettua lakkaa. Onko se naamakin ihan rytyysä? Niin se on. No koittakaa selvitä sen kanssa. Tai siis minunhan se pitää selvitä, että rytyisen naaman kanssa. No niin, tervetuloa minun laboratorioon. 32. 30,5. Se on siinä. 25 grammaa. Mä en tiedä meneekö tää niinku oikeuspaat grammaina, mutta minä oon ajatellut, että se on riittävän hyvä. Noin meni 27 grammaa. Silmiä kirvelee. Yritetäänpä tästä nyt sitten latata. Eli otetaan pölynpyyhintäpaperilla pois nämä pölyt. Näin. Tällainen. Katoin. Oliko minulla tarkoitus täyttää nämä pitkät pitää olla käytä. Huomasin semmosen, että nämä teippejähän ei kärsi kyllä olla täällä. Nimittäin nehän tarttuu tuohon lakkaan kiinni. Kun se tuo lakka jummii, niin ei. Teipit pois. Tää on tosiaan nyt noin 20% laimennettu
ohenteella. Ja nyt mä rupesin riehumaan. Mä piti varovasti nää reunat tehdä, kun mä otin nuo teipit pois. Näin. Minäpä lakkailen tämän, niin no niin, siinä on 1 kerros lakkaa. Vähän on tuolla reunoille mennyt vähän paksummasti, mutta eipä se tämmöisä vanhasa. Se oli jännä, kun mä tekkin sen 120 grammaa ja sitten jatkoin ne lakat, niin just riitti. Mutta niin alkutilanne nyt jo näyttää paljon paremmalta kuin mitä se on ollut silloin. Ja nyt sitten mä teen vielä toisen kerroksen tähän laimennettua lakkakerrosta. Tai pikku hionta ja sitten lakkaus. Niin näitä mä nyt teen sitten 5 kertaa, niin katsotaan sitten jossakin välissä, että minkälainen siitä sitten tuli. Niin eiköhän sitä aika hyvää tuu. Täältä oikeastaan näkyy aika hyvin minkälainen tilkkutäkki se on. Tuolla sitten yrittää hyppiä noiden välissä ja tehdä mukaan hyvää jälkiä. Mutta minun mielestä tuosta tulee nyt niinkö hyvä. Se täytyy vaan sanoa sillä. No nyt täällä on ravattu vaikka kuinka monta kertaa. Niin tässä niinkö näkyy. Tämä on vähän likainen ja pölyinen tämä, vaan mikä on tuolla kotona lakattu. Mutta tämä näin, niin kuule kiiltää. Niin olen minä monta kertaa kun olen käynyt täällä, niin hionut lakannut. Täällä on vähän paikat sitten pölyisä kaikki täällä uunit ja nämä, niin ne pitää vaan sitten pyyhkiä kostialla puhtaaksi. Mutta mulla nyt on tarkoitus, mä en sen takia ole tähän laittanut niitä lautoja, sen vaan pani, että pystyt mukavampi kävellä täällä. Niin mulla on tarkoitus nämä nyt sitten jynssätä, kun nämä nyt on näin hyvin auki, niin mä sitten jynssään puhtaaksi tämän pilssin kaikesta ylimääräistä liasta. Että kyllä mä oon tyytyväinen nyt tähän lattiaan, tai riittävän tyytyväinen. Tästä ei voi täydellistä tulla, koska se oli niin huono kuntoon kerennyt mennä. Mutta nyt se ei enää tästä pääse eteenpäin menemään huonoksi. Niin tästä on hyvä jatkaa tätä projektia, niin saadaan vene semmonen, itselle semmonen mukava vene tästä vielä. Niin kiitoksia kaikille, jotka jakso tänne asti tätä projektia kahtua. Ja mulla venekorjausprojekti jatkuu, niin nähdään sitten seuraavan projektin parissa.